Morjensta. Se on juhannus aatto aamu. Linnut laulaa. Ajattelin tässä nyt tehdä muutaman koivupölökin. On siunaatunut näitä tähän. Mulla on tämmönen hydraulihalkas ja verkkovirralla toimiva. Tuohon kärriin ajattelin laittaa niitä, murrikka on veturina siinä. Pienin murrikka kylläkin vielä. Mutta ajattelin kokeilla tuossa, että miten rupeaa koivu halaakin. Nämä on jonkun viikon ollut tässä kasassa. Ja nämä ei ole ihan semmosia pieniä, että siinä on joku aika massiivinenkin. Tuolla odottaa sitten semmonen järkele. Sitä en vielä ole pieninyt edes. Se on aika iso. Tässä jääpi varmastikin nyt vielä tuohon, että sitä en nyt juhannuksen aikaa edes pieni. Mutta joo, minäpäs rupean virittelemään näitä vehkeitä vähän tähän ja ruvetaan kokeilemaan, miten se rupeaa puuhalaa kiinni. Hipaastettulla terällä, niin siitä rupeaa lapia tulemaan. Siinäkin pitäisi olla oksan vähän. Tuota voi jää vähän sen tuosta ajan. Siitä ei kun vaan kärri tästä. Noin. Tuosta otetaan tämä loppu tästä vielä. Noin, se katkesi kahteen. Seuraava laisti vaan tuosta. Siinäkin on jo valaamista. Joku mennään aina vähän isompana ja joku pienempänä. En kaikkia ihan silipuksi halua, mutta tätä pitää kyllä valaa, kun tämä on sen verran iso. Oksanahan se oli se. Tuossa on valmiita. Tuo voi olla kyytti. Siinähän kärrikuorma ruppee olemaan. Ei, vielähän tuon tähtävä. Annahan tuon toiselle. Oi, se mä putos yli. Täällä on vielä tämmönen näköjään. Jää sitä koivusta tuolla, ei huomannut. Suusta pistettähän menemään. Tuosta voi jää vielä vähän. Tuosta otetaan noita risuilla pois. Noin. Siinä on taas valaamista puolta. Tuo on viimeinen pölykky tähän videolle. Sitten minä... Ah.
matikoita näkki olla aamullakin tässä. Joo, on siinä vielä muutama. Tän tälle videolle nyt näitä enempää tähän laitan. Joo, tää on nyt kyllä suojella sit poittiin, kun ihan huudussa on. Jonkun verran itikkaa on tässä tosiaan. En tiedä kuuluuko tuohon ääni, kamera on tullut vähän eteenpäin. No kokkee, katsotaan erikoin tuossa kanssa. Sammutetaanpa nämä vehkit ja morjensta.